Tämä on ollut ilmeisesti kalenterimerkki. Niin mä ajattelin laittaa
kyseisillä ollut, mutta samalla lapsella on siis kahdet syntymäpäivät, toiston iskän luona ja toiston äiskän luona. Ja lukematta sen kummemmin kutsua tarkemmin, kuulin, että osa naapuruston lapsissa oli menossa viime lauantaina sinne synttäreille. Ja tungin oman lapseni sinne mukaan. No, sitten käy ilmi, että synttärit on jaettu kahteen osaan. Ja lapseni on jo niin kuin osallistumassa niille niin sanotulle väärille syntymäpäiville, jotka oli viime lauantaina. Kun hänet oli laskettu osallistumaan niille seuraaville syntymäpäiville, jotka on tulevana lauantaina. Minä sujuvasti pahoittelen tätä perheelle ja sanon, että äidin muka, että äiti vaan ajatteli, että totta kai ne nyt varmaan on tämä lauantai kerran tuota, kaikki muutkin on alueelta menossa. Mutta onneksi kyseessä on siis mun lapseni paras ystäväni, se ei haittaa, jos on muutaman kerran käy juhlistamassa sen. Mutta lahja on vähän semmoinen pieni, koska olemme vieneet hänelle jo yhden lahjan, niin tämä on vähän tämmöinen symbolinen. Joka siis tarkoittaa, että tässä on toi muutama tommoinen pieni juttu. Tommoisia pieniä ihania tyttöjä, impake, vimpake, chimpake, wimpake juttuja. Sitten lahjaan kuuluu tällainen. Makaronleivos. Tässä ei tietenkään ole oikea makaronleivos, koska tämä on muovia. Mutta tämä on musta aika ihana. Tämä on siis korurasia. Nämä pirulaiset. Nämä on mulla koko ajan loppu.
siis tajua, minne nämä häviää. Miten voi olla, että kun on päivittäin tällainen härpätin tukassa kiinni, eli pompula, niin miten voi olla, että päivittäin se häviää jonnekin hukkaa. Sitten niitä etitään ja niitä ei ole missään. Ja mä saan jatkuvasti olla ostavassa näitä lisää. Miten se on mahdollista? Voisiko joku pliikke sanoa, että kärsii samanlaisesta? Mä en siis ymmärrä, mihin nää menee. On mulla ehkä yksi teoria. Mä oon vähän taiteellinen uitapeli. Ja saatan tällaisen tempaista tukastani pois näin, kun vaikka katson televisiota. Ja sit se jää ehkä siihen sohvalle, jonka jälkeen mieheni, joka on maailman siistein ihminen, hermostuu ja heittää sen roskiin. Mulla ei ole muuta teoriaa. Koska mä en löydä näitä, nää vaan menee jonnekin. Joku järkevä ja järjestelmällinen ihminen olisi varmaan sillä lailla, että miksi sä laita vaan niitä sinne yhteen ja samaan paikkaan. En tiedä. Mulla käy sellainen, että mä otan sen irti. Se tippuu ne. Tää on joku... Tää on vaan joku semmonen pimeä kohta mun aivoissa. Just lenkkien pimeä katoamisen kohta. No. Mä oon ostanut näitä ihan järjettömästi elämäni aikana. Ja tässä on taas 6 seuraavaa. Ensi viikon ponnari. Moikku. Sitten. Ne, jotka ovat seuranneet mua pidempään, tietävät, että tämä on pitkään ja pitkään ja pitkään ollut kaupassa. Ja mun on pitänyt tämä ostaa. Ja mä en ole saanut tätä ostettua. Koska mä en ole muistanut ostaa tätä. Tää on terotin. Meikkikynän terotin. Kahdelle eri kokoiselle meikkikynälle. Terottimessa suojakotelo ja tulpat. Ei suttaa meikkipussiin. Ja näppärää. Mulla on paljon aikaisemmin ollut tällaista tulpallista, joka tarkoittaa sitä, että sit kun siellä on ollut sellainen vähän niin kuin avoin terotin, niin sehän tosiaan sotkee meikkipussiin. Semmoista vasta, mutta sitten aivan täysin random asia, minkä
jossa on tällaiselle niin kuin, vähän niin kuin keittiötiilen näköiselle alustalle maalattu näkymä Helsingin kauppatorilta. Ja tämä on tehty vuonna 72. Ja tämän on tehnyt Kimmo Pälikkö. Mä en tiedä minkä takia täällä lukee nimi. Ihan kuin Maire Forström. No en tiedä. Pitääpä vähän googlailla. Kimmo Pälikön siis googlasin. Hän on tehnyt useita tämmösiä niinku graafisia töitä Helsingistä. Ja ne on aika hauskoja. Se mikä tässä on erityisen hauskaa ja minkä takia mä kiinnitin tähän huomiota on se, että tää on mun kotihuudeelta. Mä oon kotoisin Helsingin keskustasta, Katajanokalta. Ja tää on sieltä. Kuvassa näkyvä kirkko on siis Uzbekin katedraali, ortodoksien isoin kirkko, koska peräti Pohjoismaiden isoin ortodokskirkko. Toi tuossa on Alvar Aallon suunnittelema toimistorakennus, jonka tilalta on siis aikoinaan purattu semmoinen mieletön Jugendlinna. Toki näin jälkikäteen ajatellen on toi Alvar Aallonkin talo niinku ihan näyttävä niinku nykykontekstissa. Mutta se talo, mikä purettiin sieltä paikalta pois, niin se on käsittämättömän upea linna. Sitten tuo näkyy makasiinitalo tuolla noin, tollaset. Ja tuolla makasiinien taloilla on nykyään siis tosi makeita ravintoloita, mutta silloin aikanaan siellä oli jotain niin kuin kuljetusliikkeitä. Siellä oli Victor Ekin kuljetusliike muun muassa tuolla satamarannassa. Ja lentokone menee taustalla. Älkää välittäkö siitä. Ja tuolla noi oli niinku semmosia isoja vanhoja tiilisiä teollisuushallin tyyppisiä. Ihan sellaista niinku hukka niin. Mä tiedän oliko näissä käytössä kaikki. Siis semmoset pulut parveili siellä ja tälleen. Mut nykyään ne on ihan oikein maatavassa käytössä, ravintolakäytössä todella hieno alue. Tuolla on tommonen pieni puu- ja ruoho-alue, joka on siis Uzbekin mäki. Ja Uzbekin mäellä mä olin istumassa viime lauantai. Hassua. Ja sitten, ops, ja musta tuntuu, että tää kiska on edelleen olemassa siinä kohtaa, tossa kohtaa. Mulla on sellainen mielikuva, että siinä on edelleen kiska. Tää näkymä on siis niin kuin Olympiasatamasta Katajanokalle päin. No joo. The point is. Tää oli musta hieno. Ja taidehan on aina sillä tavalla niin kuin kokijansa oma kokemus. Elikkä sitä ei voi niin kuin hinnoitella sillä lailla. Totta kai se voi ajatella, että jos tää on joku Picasson teos, niin sitä maksaa jiljona miljoona. Mutta aika moni näistä teoksista tai muista, niin jos se liikuttaa sua, jos se tuntuu susta hyvältä, jos se näyttää sun kotona hyvältä, niin sit se on sulle hyvä. Ja eikä se periaatteessa ole mitään väliä, mitä se on maksanut, tai onko se niinku arvokas vai halpa vai whatever. Vaikka jos on taiteenkierrejä tai jotain, niin ehkä sä sit haluat jotain miljoona tauluja sinne, mutta no anyway. Tää maksaa 2 euroa. Ja mä googlasin näitä, tän Kimmo Pälikön töitä. Niitä on jossain Bukowskilla myyty myös niin kuin tyyli 150 euroa. Että en tiedä. Eipä sillä väliä. Tää on musta hieno. Ja tää muistuttaa mua Katajanokasta ja mun kodista. Ja mä myös vähän mietin, että kun mun perhe on myös tosi kiintynyt Katajanokkaan, mun isä ja äiti. Niin saattaa olla, että kun mä tästä niin kun pölyt pyyhkäseen muuta, niin voi olla, että mä ehkä annan tämän mun isälle joululahjaksi. En tiedä. Meidän perheessä mä olen ajatellut, että voi antaa myös lahjoja, jotka ovat Kirpputorilta. Ja voi antaa käyttöön.
Tämäkin oli se sana, by the way. Ja mun on paljon jotenkin tärkeämpiä se ajatus siinä taustalla kuin se, että onko ne niinku uusia ja ties mitä. Että siinä mielessä on kyllä tosi tyytyväinen tuohon löytöön. Ja mulla tulee tuo taulu on niinku jotenkin, se tulee sellainen hyvä mieli. Se muistuttaa mua jostain, mikä on aikoinaan ollut tärkeää ja edelleen katajanokko on mulla sellainen, niin kuin se aiheuttaa tunneskaalan värinää. Joo. Mitäs muuta? Ai niin, mun piti esitellä. Sitten mä löysin vielä toisen asian kirpparilta. Speakin lasten takki. Väri on tällainen tumman vihreä. Ja tässä on neonkeltaiset vetoketjut. Tosi hauska väriyhdistelmä. Tämä ostin mun pojalle. Tämä on tällainen soft shell. Soft shell. Tosiaan löytyi sieltä kontista. Siinä on aika hyvä lastenvaateosasto. Tykkään käydä aina kurkkaamassa, mitä sieltä löytyy. Ja siellä oli aika paljon esimerkiksi Popin vaatteita. Sitten siellä oli Reiman takkeja oli ja kaikki tommosia. Tällaisia ostoksia, tällaisia löytöjä tällä kertaa. Nämä on ihan tämmöisiä tavallisia arkisia juttuja, mitä nyt välillä tarvitsee ostaa, jos on syntymäpäiviä tai jos käy kirpparilla käännähtämässä. Toivottavasti tykkäsit esittelyvideosta. Mä ajattelen, että mä voisin jossain vaiheessa postailla vähän ehkä tonne Instagramin storyin kanssa tämmösiä kirpparivideotyyppisiä. Vähän sillä My Day hengessä. Eli jos haluat tulla seuraamaan, niin Taija Perheel ASMR löytyy Instagramista. Pitäkää itsestänne ja toisista.